Erä 2, rata 1, Aara Kangasmaa, Vaasan uimaseura. Rata 2, Esa Päätalo, Oulun uinti. Rata 3, Sampo Soininen, Simi Jyväskylä. Rata 4, Luukas Kalliokoski, Oulun uinti. Rata 5, Aleksi Ronsi, Kemin uimaseura. Rata 6, Niklas Aessalmi, Oulun uinti. Rata 7, Jaakko Mietikko, Kempeleen pyrittö. Rata 8, Atte Venkala, Stimin Jyväskylä.